semmosia sanoja, mitä se ei ymmärtänyt. Okei? Ei. Tää hyvä vitsi, ei saa missään. No. Sitten se meni himaan. Faija tuli duunista, kysyi Faijalta. No mitä Kalle? Mikä on kyrpä? Oi. Mälli. Faija oikein osaa sanoa se kummempaa. Se sanoo, että se on käsi. No. Kalle kysyi, että mikä se on vittu? Johan se on. Faija sanoi, se on kilma. Jaa, Kalle pani visusti mieleen. Meni skolaan ja näin se opettaja. Ekoloikalla oli. Niin opettaja kysyi jotain. Kysy, mitä kysy, Markkanen? Kalle, mun kyrpä oli eka kysy. Naisopettaja rupesi naurattaa niin kovasti. Kalle sanoi, tätäkin nauraa niin, että vitut on vesivalvonta. Se oli hienoa.